Moikkelis, mois on JM ja tervetuloa takaisin Megaman X-pelailun pariin. Viime jaksossa kävimme tuon intron läpi ja voitimme Chill Pinguinin ensimmäisenä vastuksenamme. Meidän on siis nyt kasvettava vahvaksi, että voimme haastaa Sigmania. Tällä kertaa, toisin kuin viime jaksossa mainitsin, että hakkaamme Flame Mammothin, niin hakkaamme sen sijaan Spark Mantrillin. Ja Spark Mantrill on siis sähköpoviaani. Näin ytimekkäästi. Ja miksi mä nyt tein tän päätöksen, niin on siinä on syynsä. Joo, näin sen voi sanoa. Elikkä siinä on syynsä. Eli Mega Man peleissä on tuttua se, että kun sä saat jotenkin viholliselta aseen, niin se on yleensä vahve jotain toista vihollista vastaan. Toisin sanoen, mitä mä tässä ajan takaa, on se, että Spark Mantrill on heikko Chill Pinguinin aseelle. Joten tehdäkseni tän teille mahdollisimman helpoksi, niin mä teen tän niin, että mä hakkaan niin kun sen bossin, joka on siis heikko edellisen bossin aseistukselle. Ja me tosiaan aloitettiin tällä Spike Mantrillin tasolla tämä pelailu. Nyt on tämmönen pimeä huone, missä tulee tällaisia lentäviä vihollisia lentää päin. Sitten täällä on näitä strutseja. Tosta saadaan helat täyteen ja tosiaan tässä on vähän jännä, kun tässä itse pelissä ei hirveesti sitä oikeeta juonta kerrota. Että voisinkin tässä samalla kertoa, että tässä pelissä on siis semmonen pahis nimeltä Sigma, joka haluaa periaatteessa jatkaa evoluutiota sillä, että se tappaa kaikki ihmiset. Elikkä toisin sanoen hän aikoo rikkoa robottien ensimmäistä sääntöä, joka on, että ei saa käydä käsiksi ihmiseen. Ja nyt me otetaan lämäkeä tästä bossista aika noloa. Joten meidän tehtävä on siis pysäyttää Sigma ja melkein kuollaan sitä yrittäessä. Mä haluan pois tästä. Please häjähdä jo. Yes. Ei oo mitään hätää, saataisko me energiaa vaikka. Ei me saada panoksia. Kyllä me ei nyt tehdä oikeastaan mitään. Tää tuomit saadaan pian ekstra energiaa jostain. Mutta tosta. Ei antanut. Mä en tiedä, onko tässä pelissä semmonen, että tässä niinku jotkut vihollista antaa herkemmin energiaa kuin toiset. Jotkut antaa niinku parempia esineitä paljon herkemmin kuin toiset, mutta niinku paremmat esineet muuten, niin oi, sieltä saadaan ehkä. Oi, nyt on parempi. Miehisyys on nyt taas palautettu. Aha, toi on siisti, mutta tää vielä näyttää, että no niin, kun X-kattokaa se ei ole paikalla, niin se on sille rasittunut taistelun tiimellyksestä. Ja me saadaan tosta lisää energiaa. Nyt meillä ei ole mitään hätää. Helposti päästään eteenpäin. Ja mä en oo muuten sanonut, että tää on aika pirun loistava tää biisi tässä Spark Mandrillin tasossa. Tässä pelissä on ihan vitun hyvä sound, sen mä osaan sanoa. Ja tästä on acapella-versiokin. Mä laitan varmaan sen acapella-version tohon description-nimeen, nimittäin on vielä meinasin, että mä oisin laittanut sen tähän videoon, mutta artisti niin kun vaatii ostamaan albumin, joko biisin erikseen tai albumin, mutta mä en oikeastaan haluaisi tehdä kumpaakaan vaan sen, että mä saan tähän materiaalia. Mä ajattelin, vaan muutenkin kysyä häneltä luvan, että saanko mä käyttää tässä sitä, niin mä mieluusti linkkaan se ja mä en tykkää noista valokeista. Hieno lempinimi kyllä keksitty niille. Oi lisääri! What the fuck? Katos perstä, ai! Kiitos, kui! Ja sitten bossihuone. Ja nyt kun mä menen bossiin, niin mä sanon tän pikaseen, että mä tuun
tekee tästä pelailusta sellaisen, että mä vedän toisin kuin esimerkiksi Sonicissa, mä vedän kentän kerrallaan per jakso, että saadaan niinku pidempi pelailu, vaikka tuleekin lyhyemmät videot. Olo show. Tulee apinen mies. Ja mulla on siihen lääkettä. Ei lähde apinen mies kantamaan minua mihinkään, kun minä pistän sen jäihin saman tien. Kuten näette, niin shotgun on ihan sairaan hanu tätä vastaan. Tällä ei oo chanceja. Paitsi tattaa sit hirveesti vahinkoa, niin... Oho. Niin... Se myös pysähtyy paikalle. Ja mehän ei muuten ikinä katsota räjähdyksiä, koska mulla on niin pomoja. Auza! Ja siinä oli Sportman Drill. Eeppinen loppumusiikki. Ba-baum! Ja pois. Alrighty! Sora Electric Spark. Tämmönen perus sähköpyssyläinen. Täällä me nyt sitten tapetaan porukkaan. Ja ensi jaksossa me käytämme tätä ultimaattista asetta tähän veijariin. Näemme ensi jaksossa, se on morjens.